Keskustelu ravintolassa. Anteeksi, Kyllä, miten voin auttaa? keittoni on kylmä. Voi, olen pahoillani. Odotin sen olevan kuuma. Lämmitän sen heti uudestaan. Kiitos, se olisi hyvä. Haluatteko vielä jotakin muuta? Kyllä, en saanut lusikkaa. Tuon teille heti lusikan. Kiitos, ja myös hieman leipää. Kyllä, tuon pienen leipäkorin. Se on hyvin ystävällistä. Ole hyvä. Anteeksi, minulla on vielä kysymys. Kyllä, olkaa hyvä. Laskussa on myös salaatti. Tarkistan sen heti. En kuitenkaan tilannut salaattia. Silloin se on meidän virheemme. Minulla oli vain keitto ja mehu. Muutan laskun heti. Kiitos, paljonko se maksaa nyt? Nyt se on 11 euroa. Hyvä, maksan kortilla. Kyllä, tietysti. Ruoka oli lopulta tosi hyvää. Se ilahduttaa minua. Tulen mielelläni uudestaan. Odotamme vierailuanne. Aamiainen terassilla. Huomenta, onko teillä vapaa pöytä? Kyllä, ulkona on vielä pöytä vapaana. Hienoa, istun mielelläni ulkona. Näytän teille pöydän. Kiitos, saako koirani olla kanssani? Kyllä, ulkona se ei ole ongelma. Hienoa, hän on tosi rauhallinen. Sitten kaikki on hyvin. Voisinko saada ruokalistan? Tässä ole hyvä. Onko teillä mantelimaitoa? Kyllä, meillä on sitä. Sitten otan ison kahvin mantelimaidon kanssa. Totta kai. Ja haluaisin myös croissantin voilla. Haluatteko myös hilloa? Kyllä, aprikoosihilloa kiitos. Tulee heti. Saisiko koiralle myös vettä? Kyllä, tuon heti kupin. Kiitos paljon. Haluatteko muuta? Ehkä myöhemmin vielä appelsiinimehun. Ei hätää, sanokaa vain. Teen niin. Tässä kahvi. Se tuoksuu tosi hyvältä. Ja tässä koiran vesi. Kiitos hyvästä palvelusta. Ole hyvä. Tulen varmasti uudestaan. Se ilahduttaa meitä. Kohtaaminen junamatkalla. Anteeksi, onko ikkunapaikka vielä vapaa? Kyllä, voitte istua siihen. Kiitos paljon. Ole hyvä. Onko tuo musta reppu tuolla ylhäällä sinun? Kyllä, ja sininen laukku on sinun. Kyllä, juuri niin. Sitten kaikki on kunnossa. Matkustatko pitkälle? Kyllä, menen päätepysäkille asti. Sitten matkustamme yhtä pitkälle. Näyttää siltä. Tiedätkö, kauanko matka kestää? Noin 2 tuntia. Se on ihan sopiva. Aika menee yleensä nopeasti. Matkustatko usein junalla? Kyllä, melkein joka viikko. Tänään en poikkeuksellisesti ajanut autolla. Juna on usein rennompi. Niin minustakin. Voi lukea tai vain katsoa ikkunasta. Luetko nyt kirjaa? Kyllä, dekkaria. Minäkin pidän sellaisista. Meillä on siis samanlainen maku. Oletko työmatkalla? Käyn siskoni luona. Minä menen ystävien luo. Se kuulostaa mukavalta. Kiitos, odotan sitä jo. Hyvää matkaa sinulle. Kiitos, samoin. Toinen reitti kaupungin halki. Hyvää iltaa, voisitteko viedä minut asemalle? Totta kai, olkaa hyvä ja nouskaa kyytiin. Kiitos. Lähdemme heti. En tunne tätä katua. Valitsen tänään rauhallisemman reitin. Johtuuko se liikenteestä? Kyllä, pääkadulla on ruuhkaa nyt. Ymmärrän. Näin pääsemme usein nopeammin perille. Tuleeko tämä kalliimmaksi? Ei, ero on hyvin pieni. Hyvä. Sitten kaikki on kunnossa. Tarvitsemme noin 12 minuuttia. Se kuulostaa hyvältä. Oletteko ensimmäistä kertaa täällä? Kyllä, en tunne kaupunkia hyvin. Siksi monet kadut näyttävät uusilta.
Juuri niin. Tarvitsetteko ehkä vinkin alueelle? Kyllä, mielelläni. Aseman lähellä on hyvä pieni ravintola. Se on kätevää. Siellä saa lämmintä ruokaa myöhään illalla. Se sopii minulle täydellisesti. Olemme melkein perillä. Hienoa, se kävi nopeasti. Se tekee 9 euroa. Tässä on 10 euroa. Kiitos paljon. Pidä vaihtorahat. Se on todella ystävällistä. Virhe maksamisessa. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Haluan maksaa käteisellä. Se on 14 euroa 20. Tässä on 20 euroa. Kiitos, tässä vaihtorahaa. Anteeksi, jokin ei täsmää. Mitä tarkoitat? Minusta 1 euro puuttuu. Lasken sen heti uudestaan. Kiitos. Olet oikeassa, laskin väärin. Sellaista tapahtuu joskus. Tässä puuttuva euro. Kiitos, nyt kaikki on oikein. Haluatko kuitin? Kyllä, kiitos. Tässä se on. Tarvitsen myös pienen pussin. Se maksaa erikseen ja Se on ok. annan sinulle kaiken yhdessä. Täydellistä. Kiitos kärsivällisyydestä. Ei hätää. Onko sinulla tänään vielä paljon tekemistä? Ei. Menen suoraan kotiin. Sitten toivotan sinulle rauhallista iltaa. Huone on vielä sotkuinen. Hyvää päivää. Hyvää päivää, miten voin auttaa? Huonettani ei ole vielä siivottu. Voi, olen pahoillani. Olen ollut liikkeellä aamusta asti. Silloin se olisi pitänyt siivota. Niin, siksi olen vähän yllättynyt. Tarkistan heti järjestelmästä. Kiitos. Täällä lukee valitettavasti ei saa häiritä. Mutta kyltti ei ollut ovessani. Silloin tuli varmaan väärinkäsitys. Voiko joku tulla nyt nopeasti ylös? Kyllä lähetämme heti jonkun. Tarvitsen myös puhtaita pyyhkeitä. Tuomme ne heti mukana. Hienoa, kiitos. Haluatteko odottaa sillä aikaa alakerrassa? Kyllä, se sopii. Voitte istua aulassa. Teen niin. Haluatteko kahvin tai teen? Kyllä, tee olisi mukava. Selvä, ilmoitan heti. Kiitos nopeasta ratkaisusta. Eipä kestä. Reklamaatio elektroniikkakaupassa. Hyvää päivää. Hyvää päivää, miten mä voin auttaa? Ostin eilen tämän lampun. Mikä on ongelma? Kotona se ei syty. Onko sinulla kuitti mukana? Kyllä, tässä se on. Kiitos. Katson nopeasti. Kokeilin jo toista pistorasiaa, Silloin vika on laitteessa. niin minäkin ajattelen. Voimme vaihtaa lampun. Onko teillä samaa mallia varastossa? Kyllä, meillä on vielä 2. Voimmeko testata uuden nopeasti? Kyllä, teemme sen heti täällä. Nyt se toimii. Hienoa. Otan siis tämän. Haluatko pidemmän takuun? Paljonko se maksaa? 3 euroa lisää. Ei kiitos, en tarvitse. Selvä. Saanhan uuden kuitin. Totta kai. Kiitos avusta. Ole hyvä. Varaus ei näy järjestelmässä. Hyvää päivää. Tervetuloa, onko teillä varaus meillä? Kyllä, tälle illalle. Minkä nimellä se on? Nimellä Laine. Hetki, en löydä mitään. Se on outoa. Onko teillä sähköpostivahvistus? On, tässä puhelimessani. Kiitos, katson sen pian. Ole hyvä. Tässä lukee oikea päivämäärä. Kyllä, juuri tälle päivälle. Varaus ei siirtynyt oikein. Mitä se nyt tarkoittaa? Meillä on vielä vapaa huone. Onko hinta sama? On. Annamme sen samaan hintaan. Hienoa. Jäätte 2 yötä, eikö? Kyllä, sunnuntaihin asti. Hyvin, kaikki kunnossa. Erittäin hyvä.
Vaivan vuoksi saatte aamiaisen ilmaiseksi. Kiitos paljon, se on ystävällistä. Tässä huonekorttinne. Täydellistä. Huone on toisessa kerroksessa vasemmalla. Kiitos nopeasta ratkaisusta. Ikkunapaikka on varattu. Anteeksi. Niin, mitä? Luulen, että tämä on minun paikkani. Luulin, että se on minun. Mikä numero on lipussasi? Minulla lukee 18C. Minulla on 18A. Sitten istun todellakin väärin. Se voi helposti tapahtua. Luulin, että se on ikkunapaikalla. Ei, A on ikkunapaikalla. Nyt ymmärrän. Sitten kaikki on selvää. Vaihdaan paikkaa heti. Kiitos paljon. Ei ongelmaa. Tarvitsetko apua laukun kanssa? Ei kiitos, pärjään. Hyvä. Lennätkö usein? Muutaman kerran vuodessa. Minä lennän vain harvoin. Istun aina mielelläni ikkunapaikalla. Pidän enemmän käytäväpaikasta. Silloin se sopii tänään hyvin. Kyllä, lopulta näin on parempi. Sitten toivotan sinulle hyvää lentoa. Pöytävaraus. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Haluaisin varata pöydän. Kuinka monelle hengelle? 2 hengelle. Mihin aikaan haluatte tulla? Tänä iltana, kiitos. Mihin kellonaikaan? Kello 7. Se sopii. Onko teillä myös paikkoja ulkona? Kyllä, jos sää on hyvä. Se olisi hyvä. Haluatteko istua ulkona? Kyllä, kiitos. Onko teillä erityistoiveita? Kyllä, rauhallinen paikka. Kirjaan sen ylös. Paljon kiitoksia. Haluatteko syödä jotain erityistä? Onko teillä kasvisruokia? Kyllä, meillä on useita vaihtoehtoja. Kuulostaa hyvältä. Onko teillä allergioita? Ei allergioita. Hyvä tietää. Onko ruokalista myös verkossa? Kyllä, verkkosivuillamme. Hienoa, katson sen. Mikä on nimenne? Nimeni on Virtanen. Hyvä, merkitsin kaiken. Kiitos avusta. Eipä kestä. Nähdään tänä iltana. Odotamme teitä. Taksin tilaaminen. Hei, hyvää päivää. Hyvää päivää. Tarvitsen taksin. Missä olet nyt? Olen kotona. Voitko antaa osoitteen? Kyllä, asun Puistokadulla. Selvä. Kuinka kauan kestää? Noin 10 minuuttia. Hyvä. Minne haluat mennä? Rautatieasemalle. Selvä. Minulla on iso matkalaukku. Ei se ole ongelma. Onko taksissa tarpeeksi tilaa? Kyllä, auto on iso. Tosi hyvä. Onko sinulla paljon matkatavaroita? Vain 1 matkalaukku ja 1 kassi. Ne mahtuvat hyvin. Paljonko matka maksaa suunnilleen? Noin 15 euroa. Se käy. Haluatko maksaa käteisellä vai kortilla? Maksan kortilla. Ei ongelmaa. Kiitos tiedosta. Taksi on kohta siellä. Täydellistä. Odota talon edessä, kiitos. Teen niin. Paketin noito. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Sain viestin. Mistä on kyse? Pakettini on saapunut. Onko sinulla noutokoodi? Kyllä, tässä se on. Voitko sanoa sen minulle? Kyllä, se on puhelimessani. Tarkistan järjestelmän. Kiitos. Pakettisi on täällä. Hienoa. Milloin haluat noutaa sen? Tänään iltapäivällä. Se sopii. Mihin aikaan suljette? Kello 8 illalla. Täydellistä. Saitko noutoilmoituksen? Kyllä, sain sähköpostin. Se riittää. Tarvitseeko minun tuoda henkilökortti? Kyllä, kiitos. Hyvä, tuon sen. Onko paketti iso? Ei, se on aika pieni. Sitten se käy nopeasti. Täytyykö minun odottaa kauan? Ei, yleensä ei. Erittäin hyvä. Kiitos paljon. Kiitos tiedosta.
Kielikurssin varaaminen. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Olen kiinnostunut kurssista, Mikä kurssi tarkalleen? suomen kielen kurssista. Mikä taso sinulla on? Olen aloittelija. Silloin A1 tai A2 sopii. Luulen, että A2 sopii paremmin. Milloin haluat aloittaa? Mahdollisimman pian. Meillä on kurssi ensi viikolla. Se kuulostaa hyvältä. Kurssi on illalla. Hyvä, minä työskentelen päivisin. Kurssi kestää 2 tuntia. Kuinka monta päivää viikossa? 3 päivää viikossa. Paljonko kurssi maksaa? 200 euroa. Se sopii. Haluatko ilmoittautua? Kyllä, mielellään. Oletko käynyt kurssia ennen? Kyllä, mutta vain hetken. Silloin A2 sopii sinulle. Toivon niin. Siellä opit puhumaan ja kuuntelemaan ja Se on juuri mitä tarvitsen. saat myös harjoituksia. Se on tosi hyödyllistä. Sitten lähetän sinulle kaikki tiedot. Kiitos paljon.